Voisitte sitten ihmiset kertoa, että mitä toi kirkas tuolla on, toi kullan värinen, noi hiput, mitä tuolla menee tuolla hiekan seassa. Niitä on täällä, meinaa ihan vitusti. Mitä noi on? Kertokaa. Ja tämähän on siis, täytyy vaan katsoa, ettei tuolla tipu. Tännehän saa käden laitettua, niin kuin näette, niin tämähän on tällainen syvä. Täältä tulee tällaista hippua, täällä on nyt ihan saatanasti. Voiko tää olla sitä, mitä mä ajattelen? Häh, kertokaa.